Menee. Moikka kaikille. Me ollaan Fatu ja Jolle ja me ruvetaan tekemään podcastia yhdessä, tai siis tubeen tämmöistä videopodcastia. Ja me tullaan keskustelemaan meille tärkeistä aiheista. Niin. Me ollaan varmaan, mä luulen, että me saadaan aika hyvää keskustelua aikaiseksi. Me ollaan varmasti aika monesta asiasta eri mieltä. Todella monesta asiasta eri mieltä, mutta me ollaan myös samaa mieltä yllättävän monesta asiasta. Joo, ja sit mä luulen, että me tarvitaan muutenkin yhteiskunnassa semmoista keskustelua, että me oikeasti pystytään olla eri mieltä asioista. Joo, ja niin kuin järkevästi keskustella niin, niistä. Koska tavallaan jos niistä ei kukaan puhu yhtään mitään, niin semmoinen tilanne, missä niin kuin mikään ei etene, koska ainoastaan keskustelemalla järkevästi asiat etenee. Just näin. Ja meillähän on aikaa nyt tehdä tämmöistä podcastia myöskin ihan sen takia, että kumpikaan meistä ei päässyt eduskuntaan. Jep, niin nyt meillä on niin kuin aikaa, voidaan sanoa ihan mitä meidät huvittaa. Niin. Mut toi, niin, mä olin melkein ainoa meidän läpimeniä ja sä olit viimeinen teidän. Joo, mä oon meidän vika meidän listalta, joka tarkoittaa, että meitsi on ensimmäinen varakansanedustaja. Eli onneksi olkoon siitä. Kiitos. Meille ei tullut varoja, kun kukaan ei päässyt sisään. Niin, no, mutta jolle ensi kerralta meidät läpi. Mutta siihen asti, kunnes mennään läpi eduskuntaan, tarkoittaa, että me voidaan sanoa ihan mitä meitä huvittaa. Niin. Koska meitä ei kukaan pääse tänne sensuroimaan, joka on aika hyvä juttu. Kyllä. Mutta myös kansanedustajat selkeästi sanoo ihan mitä sylki niillä suuhun työ, eli case Sebastian Tynkkynen. Joo, tuli video, missä puhutaan siitä, että kansanedustajien työviikko on 4 päivää. Joo, kyllä. Ideanahan siinä on se, että se on 4 päivää, on se, että kansanedustaja on tämmöinen maakuntapäivä, joka tarkoittaa, että ne voi mennä sinne maakuntaan ja puhua niiden ihmisten kanssa, jotka niitä äänesti. Koska eihän varmaan kukaan myöskään halua, että kansanedustajat ei koskaan tapaa kansaa. Hmm. Eli ne, ketkä ne äänesi sinne. Plus tavallaan se, että kuvitteleeko joku, että se työ on pelkästään kokouksessa istumista. Nimenomaan. Se oli taas mulle se, niin kuin, että mitä? Miten sä sanoo noin, että hirveän niin kuin populistinen tapa, että miten tämä on myyty kansalle. Niin, että on 4 työpäivää, koska... Niin. Mä muistan, kun mun mutsi aloitti kansanedustajan, kun mä olin junnu, ja se teki duuni ihan joka päivä. Just, no mulla on kanssa sama kuin kaikissa mun kansanedustajatutuista, että töitä tehdään. Ja sit jotenkin se, että kun meillä on kaupunginvaltuuston kokouksia, niin kyllähän sun pitää perehtyä niihin materiaaleihin. Sun pitää kaikkea, sekä eduskunnan että... Just näin, että et sä voi vaan mennä sinne kokoukseen. Musta on niinku surullista, jos kansanedustaja myöskin ajattelee sillä tavalla, että voi vaan kävellä sisälle kokoukseen perehtymättä, lukematta, tekemättä, tutkimatta, selvittämättä. Ja myös tavallaan se, että kansanedustajan tehtävä on myös tavata erilaisia järjestöjä, kuulla ihmisten mielipidettä ja rakentaa sitä politiikkaa. Totta eikä kai. Vaan istu missään tyhjiössä tälleen ja käydä vaan äänestelemässä. Ja eikö se nyt ole jo aika epäjohdonmukaista? Et eka sanoo, että kansanedustajalla on vain 4 työpäivää niin, ja sitten ei voi olla valtuustossa. Tai aika ei riitä niin, valtuustoon. Kyllä, eikö sekin ole vähän silleen, että mitä niin. Sä nyt niinku haet takaa? Mut mitä sä kelaat tuossa? Pitäisikö sun mielestä kansanedustajien saada olla myös kaupunginvaltuutettu samaan aikaan? No meidän liikehän puhuu paljon siitä, että me ei haluttaisi olla... Niin, että ei haluttaisi olla niin kuin kahdella pallilla, koska jos sotesta olisi eduskunnassa äänestetty, niin siellä olisi aika moni äänestänyt eri tavalla kuin Helsingin kaupunginvaltuustossa. Mähän ajattelen sillä tavalla, että mä kelaan, että musta voi olla kansanedustaja ja samaan aikaan kunnanvaltuutettu. Mutta mä näen ongelmallisena sen, että jos ottaa hirveästi vaikka lautakuntapaikkoja ja niin kuin kaupungin hallitusta ja tällaista. Mä ymmärrän sen, että sä oot kaupunginvaltuutettu, mutta se, että kerää hirveästi rohmua erilaisia positioita, niin se on niin kuin typerää. Niin, se on. Se on niin kuin järjetöntä. Et mä en niin kuin diggaa siitä. Mä tykkään muutenkin, että valtaa jaetaan ja moni ihminen pääsee osallistumaan. Niin, koska siinähän on iso, että tosi paljon kansanedustajat on valtuutettu. Kyllä. Siis todella paljon. Ja musta on ihan ymmärrettävää, koska yleensä jos sä oot aktiivinen jossain, sä oot usein aktiivinen myös muissa paikoissa, että sä oot kiinnostunut siihen, miten asiat hoidetaan. Jos katsoo vaikka Helsingin tilannetta, niin Helsinkihän on suurempi kuin moni eurooppalainen maa. Niin, ja se, mitä päätöksiä Helsingissä tehdään, vaikuttaa merkittävästi ihmisten elämään, niin kyllä mä ajattelen, että et ei ole mikään ihme, jos olet kansanedustaja, että sä haluat myös vaikuttaa siihen, että miten Helsingissä ihmisillä menee. Joo, ja kyllä mä tuon pointin ymmärtän. Mut se vaan, mikä tuossa videossa oli, kun hän käyttää sanaa, että kansanedustajilla on 3 vapaa päivää. Se on ihan niin kuin älytön väite. Se ei ole myöskään totta. Jos sä hoidat sun kansanedustajan tehtäviä tunnollisesti ja sulla on lautakunta... paikat ja niin, kaikki nämä. Niin, ja sä valmistelet kaikkea, selvität siis asioita, valiokuntapaikat. Niin, valiokunnat, sä niin. Perehdyt asioihin. Niin, sulle ei todellakaan ole 3 vapaa päivää. Ole. Ja sit kun sä meet vielä tilaisuuksiin, mihin sua kutsutaan, sit sä meet vielä tapaamaan niitä ihmisiä, ketä sun on äänestänyt, ja sä teet sitä haastatteluja, niin kuin, ja teet vaikka mitä. Niin. Niin se on niin kuin täysin absurdi, outo ajatus. Ja sit kun hän mainitsee myös, että
eduskunnassa on niin. Allasosastot. Kyllä. Ja miten se on myyty kansalle? Niin ensinnäkin eduskunnan pitää toimia itsenäisenä talona, jos tulee kriisitilanne. Kyllä. Ja se on tärkeää, että myös varsinkin kansanedustajilla on mahdollisuus pitää omasta kunnostaan niin, huolta ja liikkua. Niin. Siellähän on myös punttisali niin, ja niin, siellä kyllä. on majoitustilat, kriisitilanteiden varissa. Musta on hyvä, että urheilee, eikä kaikki saa sydäriä siellä saman tien. Niin. Sehän on hyvä, että ihmiset pitää huolta itsestään, hyvä, että ihmiset urheilee. Ja se on ihan hyvä, että kansanedustajat saa järkevää palkkaa. Ne tekee aika tärkeää työtä niin oikeasti. Nimenomaan. Ne päättää niin kuin tämän maan asioista. Nimenomaan. Ja niiden pitää ratkaista ilmastonmuutos. Nimenomaan. Ja sitten se, että me varmasti tässä podcast-sarjassa päästään keskustelemaan, että mikä on valtion rooli. Mutta ei. Kyllä. Me ollaan varmasti aika eri linjoilla siitä. Valtion koostain. Niin, no siitä varsinkin. Mutta sen mä voin kyllä niin kuin oikeistolaisena sanoa, että ei meidän kansantalous kaadu eduskunnan allasosastoa. Ei siihen kaadu, niin. Mutta ehkä se kaatuu siihen, jos Sebastian Tynkkynen saa liikaa valtaa. Siihen se meidän talous voi kyllä kaatua. Mutta hyvä, seuratkaa meitä. Joo. Me tehdään yksi jakso per viikko. Kyllä. Ei olla päätetty, että kuinka kauan. Ei, ja voimme ehdottaa aiheet, mistä haluatte, me puhutaan, joo. Koska vaikka me ollaan eri mieltä monesta asiasta, me samaa mieltä monesta asiasta, niin voitte heittää teemoja, mistä haluatte, me puhutaan. Hyvä. Jassa.